Tervetuloa katsomaan messiaanisia opetuksia. Tämän opetuksen aiheena on kristinuskon ja ylipäänsä uskontojen perustan kriittinen tarkastelu. Mihin kristinusko perustuu? Jos uskomme kristittyjä itseään, niin kristinusko perustuu Jeesukseen Kristukseen. Mutta perustuuko se todella? Ajaako Jeesus voimakkaimmin kristittyjen käyttäytymistä, toimintaa ja uskomuksia, vai toimiiko jokin muu asia taustavoimana vielä voimakkaammin? Väitän, että taustalla toimii voimakkaammin esimerkiksi kahtia jakamisen filosofia, dualismi, se, että maailma jaetaan aineeseen ja aineettomaan, tai maalliseen ja henkiseen. Plato, antiikin kreikkalainen filosofi, esitti ajatuksen dualismista, joka korostaa sielun puhtautta ja ikuista olemusta, kun taas ruumis on vain väliaikainen ja epätäydellinen. Plato ei kuitenkaan keksinyt dualismia, vaan ihmisillä on tutkijoiden Zudek ja kumppanit mukaan luontainen taipumus ruveta ajattelemaan, että minä ja keho ovat kaksi aivan eri asiaa. Esimerkiksi ajatella, että kehoni sairastaa, minä en. Tästä ajatuksesta ei olekaan pitkä matka siihen, että ajattelee, että fyysinen maailma on huono ja henkinen maailma hyvä. Mitenkä tämmöinen jako usein ohjaa kristinuskossa ja tietysti monessa muussakin uskonnossa toimintaa enemmän kuin väitetty perustaja on esimerkiksi seuraavasti. Kun maailma jaetaan kahtia, niin Jumalan palveluksessa irtaudutaan maasta. Se tehdään tarkoin määrätyillä, muusta arjesta erottuvilla tavoilla, tarkoin määrätyillä, hengellisillä lauluilla, tarkoin määriteltynä aikana, ja se tehdään niin, että koko ruumis ei ole mukana. Ruumis nähdään maallisena, pahana, ei sovi palvoa Jumalaa ruumiillisesti, ei hypitä, ei tanssita. Sen sijaan, vastakohtaisesti, jos ajatellaan maailmaa kokonaisesti, niin silloin Jumalan palvelusta tehdään, ei maasta ja kehosta irtautuen, ainoastaan tarkoin määritellyin rituaalein ja ruumiillisesti jäykästi, vaan Jumalan palvelusta tehdään kaikessa elämässä, kaikessa arjessa, kaiken aikaa ja koko ruumilla. Toinen suuri esimerkki dualistisen ajattelun vaikutuksesta kristillisyydessä on lähestyminen koulutukseen. Dualismissa koulutus nähdään maahan takertumiseksi ja erillisenä Jumalan toivomasta hengellisestä toiminnasta. Mikä on minun tehtäväni? Tähän käsitykseen ei dualismissa kuulu koulutus, ei kouluttautuminen insinööriksi, ei lääkäriksi, ei kirjastonhoitajaksi, ei taiteilijaksi. Tämä nähdään kaikki maallisena. Työ on pois Jumalasta, näin ajatellaan dualismissa. Kun taas vastakohtaisesti kokonaisajattelussa ajatellaan, että kouluttautuminen insinööriksi, lääkäriksi tai muuksi on Jumalan mandaatti. Jumala haluaa minun toteuttavan hänen tahtoaan maan päällä. Minä edustan Jumalaa tässä maailmassa ja palvelen eri tavoin Jumalaa. Näin kouluttautuminen nähdään yhtenä Jumalan palveluksen muodoista. Toisena esimerkkinä on kulttuuriin suhtautuminen yleisesti ottaen. Dualismissa, kahteen jakavassa ajattelussa, paheksutaan kulttuuria. Kulttuurilla tarkoitan nyt televisio-ohjelmia, musiikkia, kaikenlaista kulttuuria. Se kaikki nähdään maallisena ja siitä pitää vetäytyä hengellisyyteen. Kulttuuri on maallista, pahaa, hillitöntä kulutusta, sairasta, näin siitä ajatellaan. Kun taas vastakohtaisesti kokonaisajattelussa ajatellaan, että Jumala on läsnä kaikenlaisessa kulttuurissa eri määrin vain. Jossakin vähemmän, jossakin enemmän. Myös ajatellaan, että me voimme muovata kulttuuria Jumalalle sopivammaksi ja Jumalan tahtoa ajavammaksi. Emme erota voimakkaasti, että tämä on saastaista kulttuuria ja tämä on pyhää, muuta kuin silloin, kun se on hyvin selvää, hyvin äärimmäisen selvää, että näin todella on.
Näistä esimerkkeistä väitän, että voi huomata, että dualismi vaikuttaa monenlaiseen käyttäytymiseen, Jumalan palveluksesta työsuhteeseen, kulttuurin kuluttamiseen, koko elämään. Voimme siis nähdä, että dualismi vaikuttaa ihmisten elämässä enemmän kuin Jeesus. Jeesus ei ole ostanut dualistia tekemään työtä Jumalalle, ei muuttamaan kulttuuria, ei kouluttautumaan ja hallitsemaan luomakuntaa. Dualisti on se paha, laiska palvelija, joka ei käytä rahoja, jotka hänen herransa hänelle antoi, eikä anna niitä toistenkaan käytettäväksi, vaan hautaa ne maahan, jonne ne hänen mielestään kuuluvat. Mutta siitä huolimatta hän tekeytyy Jeesuksen palvelijaksi ja väittää, että Jeesus omistaa hänet. Mainitsemani voidaan itse asiassa nähdä myöskin messiaanisessa liikehdinnässä, johon monet ovat tulleet kristillisyydestä tai juutalaisuudesta, joissa dualismi on yleistä. Esimerkiksi viikoittain luetaan Tooraa eli Mooseksen kirjoja ja tätä käytetään väärin rituaalina maailmasta pakenemiseen. Sitä ei tietenkään näin sanota, mutta näin käytännössä tehdään. Siitä huolimatta, että Mooseksen laki, Toora, pyrkii nimenomaan opettamaan oikeaa elämistä ja tekemistä maassa, sitä käytetään maasta pakenemiseen. Voi siis nähdä, että on dualistisia uskovaisia, jotka sanovat rakastavansa Tooraa, ja on dualistisia uskovaisia, jotka sanovat, että Toora on kumottu. Ensimmäiset käyttävät Tooraa maailmasta pakenemiseen ja jälkimmäiset näkevät jo paenneensa lihan, aineen ja orjuuden maailmasta, jossa Toora heidän mielestään sijaitsee. Ja mitäs muuta tästä dualismista nyt voisin vielä sanoa? No, tästä voisi vielä sanoa, että Jeesus opetuksessaan vastustaa dualismia ja hän opettaa esimerkiksi siitä miehestä, joka talonsa hiekalle rakensi ja sanoo, että se on paha. Ja se toinen mies, joka rakentaa vahvalle perustukselle, on viisas ja hänen talonsa ei myrskytuulessa sorru. Tämä opetus voidaan nähdä dualismiin nähden. Miksi se ensimmäinen mies rakentaa talonsa hiekalle? Jos hän on dualisti, hän rakentaa talonsa hiekalle, koska hän ajattelee, että se on vain maallista ja se on poistuva, ei pysyvää. Hän pääsee täältä maasta pois, niin ei sillä rakennuksella ole väliä. Kun taas se toinen mies, joka rakentaa kalliolle, ajattelee, että hänen pitää olla maan päällä ja tehdä edustustöitä Jumalalle. Hän keskittyy siksi työhön, mitä hän tekee. Se työ, mitä hän tekee, sen hän näkee Jumalan palvelukseksi. Lopetan opetuksen nyt tähän. Jos olet kiinnostunut kuulemaan lisää, tilaa tämä kanava ja paina tykkää-nappia.